3. Kaksi jarru. Osin 6 kirraa 7 äkkiä pitkä. 30. Hyppy keskeltä sido 20. Oikee 7 pitkä älä. Jatkuu osin 5 kirraa 6 pidä pitkä. 40. Osin 5. 20. Vasen 4 kirraan pidä. Nyt oikee 3. 20 jarru. Vasen 6. Jatkuu vasen 5. Älä aukee. Ja kirraa 6. Pirun pitkä. Heti tunneli oikee 7. Heti oikee 3. 20. Oikee 7 pitkä aukee. Jatkuu sen 6 kirraa 7 äkkiä pitkä. 30. Osen 5. 10. Osen 4 pidä. Heti oikee 3. 20 jarru. Osen 6 kirraa 7 äkkiä pitkä. 30. Hyppy keskeltä sido. 20 oikee 7 pitkä älä. Jatkuu sen 5 kirraa 6 pidä pitkä. 40. Vasen 5. 20 vasen 4 kirraa pidä heti oikee 3. 20 jarru vasen 6. Jatkuu vasen 5, älä aukee ja kirraa piru 6, pirun pitkä. Heti tunneli, oikee 7. Heti oikee 3, 20, oikee 7 pitkä aukee. Jatkuu vasen 6, kirraa 7 äkkiä pitkä. 30, vasen 5, maali. 10, osen 4, pidä, heti oikee 3.